Timo Jalava, Vapauden liitto ja Espoo. Hyvä veli -järjestelmä Suomessa on todella, todella vaiettu ongelma. Meillä on OECD pyytänyt tänä vuonna kesään mennessä Suomen valtiolta selvitystä rakenteellisesta korruptiosta, josta ei edes media halua puhua, saati poliitikot tai viranomaiset, jotka on siinä mukana. Meillä on tämmöinen hyvä veli, hyvä sisar -järjestelmä, jossa jos sinä olet sen jäsen, niin sinä saat paremman oikeusturvan. Sinun esimerkiksi siinä julkisessa virassa, niin sinä voit tehdä päätöksiä, jotka hyödyttää esimerkiksi sun rinnakkaisessa yksityisessä yrityksessä olevia ihmisiä. Ja meillä on ihan valtavasti tämän tyyppisiä järjestelyt. Sitten teet viranomaisena jonkun päätöksen vaikka edunvalvonnasta, ja sitten sulla on veljen firma, joka sitten tulee ja hoitaa sen edunvalvonnan ja ne rahat kotiin. Ja sitten meillä on todella valtavasti ongelmia vähittäiskaupassa, sen kartellissa. Se kilpailu ei toimi. Meillä on suuria ongelmia esimerkiksi tuolla hytesektorilla, sekä sosiaali- ja lastensuojeluasiat, niiden ostopalvelut, kun meillä on sitten myös terveyspuolella sitä, että poliitikot säätää lakeja ja jakaa rahaa esimerkiksi kunnissa niin näihin terveysasioihin. Ja sitten ostetaan sieltä kaverin firmalta, sitten Mehiläisestä tai jostain Pihlajalinnasta niitä palveluita. Ja tämmöinen, että kunnat ja hyvinvointiterveysalueet sitten samalla päättää rahanjaosta ja samalla sitten ostaa omilta firmoiltaan, niin tämmöinen meno vie Suomen turmioon. Kiitos. Vaihtoehto valtapuolueille. Vapauden liitto.